1970-luku oli mekaanisen vapauden viimeinen raja. Ennen kuin säädökset tukahduttivat moottorin, teräs muovattiin sielulla ja bensiinillä. Jos sinulla on yksi näistä 14 esimerkistä autotallissasi, omistat enemmän kuin pelkän ajoneuvon. Sinulla on vakaampi taloudellinen omaisuus kuin kulta. Älä tee virhettä vaihtamalla niitä muutamaan laskuun. Nämä koneet ovat periaatteiden julistuksia, joita ei enää koskaan valmisteta. Kun he lähtevät, niiden palauttaminen on mahdotonta. Erityisesti kaikkien, jotka esiintyvät tällä listalla. Aloitetaanpa siis. Numero 14. Pontiac Firebird muodostaa 400 usein kuuluisamman sisaruksensa Trans Amin varjossa, jonka konepellissä on valtava tulilintu. 400-vuotias Firebird Formula on taitavien keräilijöiden parhaiten varjeltu salaisuus. Kun Trans Am huusi huomiota, Formula oli tuntijoiden valinta, joka etsi puhdasta suorituskykyä ilman liiallista visuaalista spektaakkelia. Sen tunnusomaisin piirre on konepellin 2 toimivaa ilmanottoaukkoa, jotka syöttävät suoraan valtavaa 6-pisteistä 6-litraista moottoria. Tämä ajoneuvo edustaa Pontiacin suorituskyvyn huippua, ennen kuin puristussuhteet laskivat dramaattisesti. 400-moottori tunnetaan valtavasta vääntömomentistaan, joka pystyy liikuttamaan koria hämmästyttävän helposti. Nykymarkkinoilla näiden autojen arvo kasvaa eksponentiaalisesti, koska ostajat ovat vihdoin ymmärtäneet, että ne ovat paljon harvinaisempia kuin perinteiset Transamit. 400 Formula alkuperäisellä maalilla ja vastaavalla moottorilla on sijoitus, joka tarjoaa analogisen ajokokemuksen, jota mikään nykyaikainen urheiluauto ei pysty jäljittelemään. Myydä sellainen nyt olisi luopumista yhdestä Detroitin kaikkien aikojen parhaista ajoautoista. Numero 13. Datsun 240Z. Samaan aikaan kun Yhdysvallat kamppaili yhä suurempien ja raskaampien moottoreiden kanssa, Japanista tuli vallankumous, joka muutti urheiluautojen käsityksen ikuisesti. Vuoden 1973 Datsun on japanilainen täydellisyys, jossa on rivi 6-sylinterinen sydän. Se oli auto, joka osoitti, että luotettavuutta, eurooppalaista tyyliä ja tarkkaa ajettavuutta voi käyttää ilman, että tarvitsi käyttää omaisuutta Jaguariin tai Porscheen. Se, mikä tekee 240 Z:stä aarteen, jota täytyy suojella, on sen puhtaus. LS-sarjan moottori on legendaarinen kestävyydestään ja kyvystään kiihtyä melodialla, joka saa ihon kananlihalle. Nämä autot kärsivät aikanaan paljon ruosteesta, mikä tarkoittaa, että vankan yksikön löytäminen nykyään on kuin neulan löytäminen heinäsuovasta. Hinnat ovat nousseet kohtuuhintaisista 6-numeroisiin lukuihin huippuluokan huutokaupoissa konkurssitilanteessa oleville yksiköille. Jos omistat sellaisen, sinulla on käsissäsi japanilaisen moottoriurheilun vallan syntyn symboli. Se on auto, joka tuntuu kevyeltä, yhtenäiseltä ja erittäin palkitsevalta ajaa mutkaisella tiellä. Numero 12. Plymouth Roadrunner. 1970-luku oli Roadrunnerin viimeinen voitokas vuosi, ennen kuin suunnittelu muuttui radikaalisti. Plymouth loi tämän auton hyvin yksinkertaisella tehtävällä. Tarjota ajoneuvo, joka voisi kulkea 4 mailin alle 14 sekunnin hintaan, johon nuori työntekijä pystyisi. He pääsivät eroon kaikesta tarpeettomasta ylellisyydestä ja keskittyivät raakaan voimaan. Autossa on torvi, joka jäljittelee piirrettyjen Roadrunnerin ääntä, yksityiskohta, joka tiivistää tämän koneen hauskan persoonallisuuden. The Roadrunner on nykyään arvokas paitsi voimansa vuoksi, myös siksi, mitä se edustaa. Puhtaan, vaatimattoman lihaksen aikakautta. Moottorivaihtoehdot vaihtelevat 383 legendaariseen 446 pakettiin, ja näiden lohkojen tarjoama työntövoima pitää sinut paikallaan väkivaltaisella ja koukuttavalla tavalla. Keräilijät etsivät näitä malleja epätoivoisesti, koska ne ovat Chryslerin kapinallisen hengen ruumiillistuma. Kyse ei ole vain vanhasta autosta, vaan aikakapseliajalta, jolloin bensiini oli halpaa ja nopeus oli ainoa mittari, jolla oli merkitystä. Päästää siitä irti nyt
luopuisi perustavanlaatuisesta osasta amerikkalaista katukilpailun historiaa. Numero 11. Chevrolet Monte Carlo ensimmäinen sukupolvi. Vuonna 1970 lanseerattu Monte Carlo oli Chevroletin vastaus henkilökohtaiseen luksusmarkkinaan. Se oli suunniteltu miehelle, joka halusi Chevellen tehoa, mutta Cadillacin hienostuneisuudella. Sen konepelti on yksi merkin historian pisimmistä, suunniteltu erityisesti suurten moottoreiden mahtumiseen, kun kuljettaja nautti hiljaisesta ja hienostuneesta sisustuksesta. Syynä siihen, miksi Monte Carloa ei pitäisi myydä vuosilta 1970–1972, on sen monipuolisuus ja tukeva rakenne. Se on auto, joka voi olla erittäin mukava luksuscruiser tänään ja radan hirviö huomenna, jos päätät muokata sen small block tai big block moottoria. Sisustusmateriaalien laatu oli parempi kuin monilla aikalaisillaan, ja niiden arvo on alkanut nousta, kun Chevelleistä on tullut tavalliselle ostajalle saavuttamattomia. Se on täydellinen tasapaino eleganssin ja aggressiivisuuden välillä. Sellaisen omistaminen tarkoittaa sitä, että sinulla on käsitys siitä, mitä henkilökohtainen menestys merkitsi 1970-luvulla. Se on sijoitus, jota voit ajaa joka sunnuntai varmuudella, että sen hinta seuraa vain yhtä suuntaa, ja se on ylöspäin. Numero 10. Oldsmobile Cutlass Supreme, 1972. 1970-luvun alussa Oldsmobile Cutlass ei ollut pelkkä auto, vaan kulttuurinen ilmiö. Vuonna 1972 tämä malli vakiinnutti asemansa yhtenä Yhdysvaltojen myydyimmistä ajoneuvoista, eikä se ollut sattumaa. Cutlass Supreme tarjosi täydellisen yhdistelmän suorituskykyisen auton aggressiivisuutta ja luksussedanin hienostuneisuutta. Sen limsapullosarjan muotoilu ja lihaksikkaat lokasuojat antoivat sille tien ulkonäön, johon harva pystyi yltämään. Se, mikä tekee 1972-mallista esineen, joka on säilytettävä hinnalla millä hyvänsä, on sen mekaaninen tasapaino. Se oli varustettu Oldsmobilen 350-kuutioisella V8-moottorilla, joka toisin kuin muiden merkkien moottorit oli valmistettu raskaan nikkelilohkon pohjalta, tehden siitä uskomattoman kestävän ja sileän. Sisätilat olivat mukavuuden näytös. Korkealaatuiset vinyylinojatuolit ja kojelauta, joka näytti kuin aikakauden yksityiskoneesta. Tällä hetkellä keräilijät maksavat huomattavia summia yksiköistä, jotka säilyttävät alkuperäisen kokoonpanonsa, erityisesti avoautoista tai suorituskykypaketista. Se on auto, joka edustaa vakautta ja menestystä, ja sen arvo klassisilla markkinoilla nousee kuin vaahto, koska sen harvinaisuus optimaalisissa olosuhteissa kasvaa. Numero 9. Ford Torino, 1972. Vuoden 1972 Ford Torino merkitsi radikaalia muutosta Fordin estetiikassa. Suurella hainsuun muotoisella etusäleikköllä sekä huomattavasti leveämmällä ja matalammalla korilla kuin edeltäjissään, Torino nousi välittömästi visuaaliseksi ikoniksi. Se oli auto, joka vei rungon päällä konseptin uudelle eristyksen ja mukavuuden tasolle, tarjoten ajokokemuksen, joka tuntui merkittävältä ja voimakkaalta. Tänä vuonna ei pitäisi myydä Torinoa, koska se on yhden popkulttuurin suurimmista legendoista perusta. Mutta kuuluisuuden lisäksi se on Fordin insinööritaidon helmi. Gran Torino Sport-malli, fastback-katollaan, on yksi kauneimmista silueteista, joita Detroitissa on koskaan luotu. Konepelin alta löytyi kaikkea luotettavasta 351 Cleveland-moottorista valtavaan 429 Big Blockiin. Nämä moottorit ovat tunnettuja kyvystään tuottaa hevosvoimia vähäisin muutoksin. Torinon löytäminen, jota ei ole merkittävästi muokattu, on nykyään erittäin vaikeaa, ja alkuperäiset yksiköt muuttuvat kultakaivoksiksi pyörillä. Se on ajoneuvo, joka huokuu auktoriteettia ja joka vuosi vuodelta muuttuu yhä halutummaksi niiden keskuudessa, jotka etsivät aitoa amerikkalaisen Grand Tourerin kokemusta. Numero 8. Chevrolet Impala Custom Coupe, 1973. Vuoden 1973 Impala
on viimeinen jättiläinen aikakaudella, joka on täynnä upeita liiallisuuksia. Se oli yksi viimeisistä vuosista, ennen kuin 5 mailin tuntinopeuden puskurit ja päästörajoitukset muuttivat amerikkalaisten autojen ulkonäön pysyvästi. Custom Coupe-malli on erityisen arvokas ainutlaatuisen kattolinjansa vuoksi, joka jakoi Capricen kanssa, antaen sille paljon muodollisemman ja elegantimman ilmeen kuin muu mallisto. Tämä auto on jalokivi, joka on suojeltava sen vertaansa vailla olevan ajomukavuuden vuoksi. Runsas akseliväli ja jousitus, jotka on suunniteltu vaimentamaan asfaltin epätasaisuudet, tekevät 73 Impalan ajamisesta lähimpänä kellumista teräspilvessä. 454 isolohkon moottori oli edelleen saatavilla tänä vuonna, tarjoten vääntöä, joka pystyi liikuttamaan tätä 2 tonnin jättiläistä hämmästyttävän helposti. Toisin kuin urheilullisemmat mallit, joita usein kohdeltiin huonosti, monet näistä impaloista olivat omistajien hoidossa, jotka arvostivat mukavuutta, mikä tarkoittaa, että selviytyjiä löytyy edelleen uskomattomassa kunnossa. Tämän tason Impalan myyminen tarkoittaa luopumista hienostuneisuudesta ja läsnäolosta, johon nykyaikainen muovi ei koskaan yllä. Se on viimeinen todistus ajasta, jolloin koko ja ylellisyys olivat ihmisen mitta tien päällä. Näillä näytteillä olemme käyneet läpi matkamme ensimmäisen suuren puoliskon 70-luvun erinomaisuuden läpi. Jokainen näistä koneista on osoittanut, ettei aika ole vihollinen, vaan tuomari, joka vain lisää kunnioitusta hyvin tehdystä työstä. Mutta emme ole vielä siellä. Seuraavaksi ovat ajoneuvot, jotka määrittelivät käsitteitä, rikkoivat ennätyksiä ja joita nykyään pidetään todellisina liikkeessä olevina taideteoksina. Autot, jotka eivät ole pelkästään taloudellisia sijoituksia, vaan myös mekaanisia perintöjä, jotka määrittelevät keräilijän intohimon. Valmistaudu astumaan absoluuttisten legendojen alueelle, jossa jokainen yksityiskohta merkitsee ja jossa arvoa ei enää mitata tuhansissa, vaan yksin oikeudessa omistaa jotain, josta muu maailma voi vain unelmoida katsovansa. Numero 7. Lincoln Continental Mark IV 1972. Jos 4 pyörällä olisi monumentti ylenpalttiselle ja suvereenille eleganssille, se olisi epäilemättä vuoden 1972 Lincoln Continental Mark IV. Tätä ajoneuvoa ei ajettu, vaan se oli navigoitu. Pituudellaan, joka ylitti perinteiset pysäköintipaikat, Mark IV edusti amerikkalaisen autoteollisuuden henkilökohtaisen arvostuksen huippua. Sen muotoilu oli tunnistettavissa valtavan Rolls-Royce-jäähdyttimen tyylisen jäähdyttimen säleikön ja takapilarin ikonisten oopperaikkunoiden ansiosta, mikä oli yksityiskohta, josta tuli yläluokan tunnusmerkki koko vuosikymmenen ajan. Sinun ei pitäisi myydä 1972 Lincolnia, koska se on viimeinen laatuaan, joka tarjoaa 460 kuutiotuumaisen V8-moottorin puhtaimmassa muodossaan, ennen kuin liittovaltion rajoitukset tukahduttivat sen. Tämä moottori on luonnonvoima, joka pystyy siirtämään yli 2 tonnia painoa sulavalla tavalla, joka saa unohtamaan, että olet syrjäyttämässä rautalinnoitusta. Sisätilat ovat hiljaisuuden pyhäkkä. Matot niin syvät, että niihin voisi kadottaa avaimet, ja istuimet on päällystetty hienoimmilla kankailla tai nahalla, joita nykyään löytyy vain eksklusiivisista design-huonekaluista. Tämän auton omistaminen on kuin aikakapseli, joka eristää sinut ulkomaailman kaaokselta. Nykyisellä markkinalla vähäisellä ajokilometrillä ja alkuperäisellä maalilla varustetut yksilöt saavuttavat tähtitieteelliset keräilijäarvot, kun harrastajat ovat jälleen huomanneet, ettei nykyaikaisessa tuotannossa ole mitään, mikä voisi jäljitellä sitä kellumisen tunnetta. Numero 6. Dodge Charger 1971. 1971 oli vuosi, jolloin Dodge Charger muuttui suoraviivaisesta soturista aerodynaamiseksi veistokseksi, jonka kaaret näyttivät kuin hävittäjältä. Runkotyylinen korisuunnittelu oli Chryslerin riskialtis veto, joka loi yhden kaikkien aikojen visuaalisesti vaikuttavimmista autoista.
Etupuskurin ympäröivän ja korotetun vyölinjan ansiosta 71 Charger näytti nopealta, vaikka se oli pysäköity liikennevaloihin. Tämä on auto, jonka ei koskaan pitäisi poistua autotallistasi, koska se edustaa huippusuorituskykyisten autojen aikakauden huipentumaa ennen suurta kriisiä. Jos sinulla on onni omistaa 440 Magnum-moottori, tai vielä parempi, myyttinen 426 kuutiotuumainen Hemi-moottori, sinulla on mekaaninen perintökalleus, joka on käytännössä tyhjä shekki. Näiden moottoreiden arkkitehtuuri on niin vankka, että niitä käytetään edelleen nykyaikaisten neljännesmailin kilpailumoottoreiden perustana. Tämän vuoden Charger ei ole pelkkä sijoitusteos, vaan myös voimakas kokemus. Takajousituksen tapa, joka painuu vääntömomentin voiman ja sen kaksoispakoputkista kuuluvan kurkkuäänen alla, on jotain, mitä uudet sukupolvet voivat kokea vain simulaattoreissa. Se on auto, jolla on sielua, perheitä ja läsnäolo, joka pelottaa jokaisen modernin ajoneuvon, joka yrittää päästä sen lähelle. Numero 5. Chevrolet Monte Carlo 1970. Kun Chevrolet esitteli Monte Carlon vuonna 1970, sen tavoite oli selvä. Tarjota Cadillacin ylellisyys ja Chevellen urheilullinen henki. Tuloksena oli suuri menestys. Vuoden 1970 Monte Carlo erottui merkin historian pisimmällä konepellillä, mikä antoi sille majesteettiset mittasuhteet ja täydellisen visuaalisen tasapainon. Se oli miehen auto, joka oli tehnyt kovasti töitä ja halusi maailman tietämän siitä, mutta ilman, että se olisi vulgaarilla tavalla pröystäilevä. Sinun tulisi säilyttää tämä ajoneuvo sen poikkeuksellisen rakenteen laadun vuoksi. Monte Carlon runkoa vahvistettiin jäykkyyden saavuttamiseksi, joka poisti aikakauden muiden autojen yleiset äänet ja tärinät. Tämän loputtoman konepelin alla 402 tai legendaarinen 454 isolohkomoottori muutti tämän ylellisen risteilijän maantiepedoksi. Kojelauta, jossa on aidot jalavanpuun upotukset ja kromikoristeet jokaisessa kytkimessä, osoittavat yksityiskohtiin kiinnitettyä huomiota, joka on nykyään kadonnut halvan muovin hyväksi. Vuoden 1970 Monte Carlo on varma valinta mihin tahansa kokoelmaan. Niiden hinta on pysynyt tasaisessa nousussa viimeisen 10 vuoden aikana, erityisesti suorituskykyisissä versioissa, sillä ne edustavat ihanteellista yhdistelmää kilpa-auton raakaa voimaa ja juhla-auton malttia. Numero 4. Plymouth Roadrunner vuodesta 1970. Vuoden 1970 Plymouth Roadrunner on ehkä puhtain esimerkki siitä, mitä suorituskykyinen auto tarkoitti rehellisimmässä muodossaan. Kun muut valmistajat keskittyivät lisäämään tarpeetonta painoa ja lisävarusteita, Plymouth pysyi uskollisena ajatukselle, että nopean auton tulisi olla yksinkertainen ja tehokas. 1970-luvun mallia arvostetaan erityisesti uudistetun etupäänsä ja upotetun jäähdyttimen säleikön sekä Air Grabber ilmanottojärjestelmän ansiosta, joka oli konepelin ilmanottoaukko, joka avautui tyhjölle ja pyöritti valtavia kaasuttimia. Älä koskaan myy Roadrunneria tänä vuonna, sillä se on yksi karismaattisimmista koskaan rakennetuista koneista. Sen torven äänestä, joka jäljittelee kuuluisaa sarjakuvahahmoa, aina Hurstin pistoolikahvaiseen vaihdevipuun, jokainen sentti tästä autosta on suunniteltu tuomaan hymy kasvoillesi. Mekaanisesti se on tankki. Chryslerin B-sarjan ja ERB-sarjan moottorit tunnetaan lähes tuhoutumattomina, ja niiden helppo huolto tekee niistä ihanteellisen keräilijälle, joka nauttii käsien likaamisesta. Näiden autojen markkinat ovat räjähtäneet viime aikoina. Alkuperäinen Roadrunner, jossa on elävä voimakas maali ja aidot tarrat, on museoesine, joka on taatusti huomion keskipisteenä missä tahansa näyttelyssä. Se on lopullinen muistutus ajasta, jolloin autoteollisuus ei pelännyt pitää hauskaa ja rikkoa sääntöjä. Numero 3. Ford Mustang Mach-1 1970. Vuoden 1970 Ford Mustang Mach-1 on hienostuneen aggressiivisuuden todellinen määritelmä.
1960-luvun valtavan menestyksen jälkeen Fordin piti vakiinnuttaa Mustang todelliseksi haastajaksi suorituskykyisten autojen markkinoilla, ja 70-luvun malli saavutti sen täydellisellä mestarillisuudella. Sen kalteva takarakenne, joka tunnetaan nimellä Fastback, ja ikoniset sivuilmanottoaukot loivat Mach Uno puhtaan nopeuden kuvan. Se oli vuosi, jolloin Ford luopui 4 ajovalosta ja siirtyi puhtaampaan 2-ajovaloon, integroiden ilmanottoaukot ulkovalojen sijaan, luoden etuosan ilmeen, joka tuntuu vaanivan saalistaan asfaltilla. Tätä ajoneuvoa ei kannata koskaan jättää väliin sen historiallisen insinööritaidon vuoksi. Clevelandin 351 V8-moottori on monien asiantuntijoiden mielestä yksi parhaista Detroitin tehtaista tulleista moottoreista. Sen vapaasti virtaava sylinterikansиrakenne mahdollisti hengittämisen tavalla, josta muut samankokoiset moottorit saattoivat vain unelmoida. Mach Unon sisätilat, joissa on vinyylikudotut kauppiaistuimet ja puinen keskikonsoli, tarjoaa aikakauden lentokoneen matkustamotunnelman. Se ei ole pelkkä halun kohde, vaan erittäin vahva taloudellinen sijoitus. Alkuperäiset Mustang Mach Unot, erityisesti ne, jotka säilyttävät tehdasosansa, ovat kokeneet arvon nousun, joka ylittää useimmat perinteiset sijoitusrahastot. Se on auto, joka antaa sinulle tyydytystä joka kerta, kun painat kaasua, ja turvaa aina, kun tarkistat sen arvon huutomarkkinoilla. Numero 2. Pontiac Firebird Trans Am 1973. Jos on auto, joka edustaa 1970-luvun kapinaa ja horjumatonta voimaa, se on Pontiac Firebird Trans Am vuodelta 1973. Kun muut merkit alkoivat vähentää tehoa uusien päästömääräysten vuoksi, Pontiac tuli markkinoille Super Duty-moottorilla 455. Tämä moottori oli käytännössä salainen kilpamoottori kadulle, jossa oli taotut alumiinimännät ja vahvistettu lohko, joka kesti uskomattomia iskuja. Visuaalisesti 73 Trans Am on taideteos. Massiivinen tulilinnun tarralla konepellillä ja leveämmillä lokasuojin, jotka antavat sille leveän uhkaavan asennon. Sinun täytyy pitää tämä auto, koska se on viimeinen suuri soturi isolohkomoottorien aikakaudella. Super Duty 73 on erittäin harvinainen keräilyesine, sillä sitä on valmistettu vain muutamia kappaleita, mikä tekee siitä pyhän graalin Pontiac-harrastajille. Ajokokemus on raaka ja mekaaninen. Voit tuntea jokaisen räjähdyksen sylintereissä, ohjauspyörän ja istuimen kautta. Sinun ja koneen välissä ei ole elektronisia avustimia. Sijoitusmaailmassa Trans Am on tänä vuonna museoesine, jonka hinta vain nousee. Se on kulttuurisen vastarinnan symboli. Auto, jota ei suostunut kesyttämään ja joka tänäkin päivänä, 50 vuotta myöhemmin, on yhä ehdoton kuningas kaikilla tiillä, joilla se päättää kulkea. 1. Chevrolet Chevelle Supersport 1970-luvulta. Olemme voittaneet, eikä se voisi olla muuta kuin vuoden 1970 Chevrolet Chevelle Supersport. Tämä ei ole pelkkä auto, vaan amerikkalaisen vallan lopullinen ilmentymä. 70 vuotta General Motors poisti kiellon asentaa moottoreita, jotka olivat yli 400 kuutiotuumaa keskikokoisiin autoihin. Ja Chevrolet vastasi lanseeraamalla LSN6-moottoria, jonka koko oli 454 kuutiotuumaa. 450 vahvistettua hevosvoimaa, vaikka monet väittävät todellisen luvun olleen paljon suurempi. 70-vuotias Chevelle nousi välittömästi katujen alfapedoksi. Sen lihaksikkaat linjat, urheilulliset raidat konepellissä ja aggressiivinen asento määrittelivät ikuisesti sen, mitä koko maailma ymmärtää tehokkaalla autolla. 1970-vuotiaan Chevelle Supersportin myyminen alkuperäisellä 444-moottorilla olisi keräilijänä suurin virhe. Tämä ajoneuvo on aikakauden huipentuma, joka ei koskaan palaa. Se on kultainen standardi, jolla kaikkia muita sen luokan autoja mitataan. Näiden esimerkkien kysyntä on loputonta ympäri maailmaa, ja hinnat ovat saavuttaneet tasoja, jotka sijoittavat ne luksusomaisuuden luokkaan. Mutta rahan lisäksi 70-luvun Chevelle tarjoaa vertaansa vailla olevan tunnesiteen. Se on ukkosen jyrinä jalkojesi alla,
bensiinin ja palavan kumin haju. Tunne siitä, että hallitsee luonnonvoimaa täysin. Se on epäilemättä paras 1970-luvun auto, jonka voit pitää autotallissasi. Kun katsomme taaksepäin ja katsomme näitä 10 jättiläistä, joita olemme matkustaneet, on selvää, että päätös säilyttää tämän aikakauden ajoneuvo menee paljon pidemmälle kuin taloudellinen logiikka. Kyllä, on totta, että olemme tekemisissä joidenkin konkreettisten omaisuuserien kanssa, jotka ovat arvostaneet parhaiten viime vuosikymmeninä. Kun paperiraha menettää arvoaan ja digitaaliset markkinat vaihtelevat, nämä teräs- ja kromirakenteet pysyvät vahvoina ja kasvattavat arvovaltaansa vuosi vuodelta. Ne ovat itse asiassa yksi älykkäimmistä tavoista suojella perintöä, sillä sen niukkuus vain kasvaa ja maailmanlaajuinen kysyntä kasvaa.